Ollaan täällä Lahdessa ja tää Lahti taitaa olla sulle hyvinkin tuttu kaupunki. No 2-vuotiaana olen kuulemma tänne tullut. Itse en muista sitä, mutta vanhemmat kertoo näin. Lahdesta on kotoisin yksi legendaarisimmista karaoke-formaateista tai sanotaanko karaoke-levyyhtiöistä, Power Karaoke, ja olet herra sen taustalla, eikö näin? Kyllä, tällainen karaoke-firma perustettiin, tai ensinhän se oli levyyhtiö Power Records, josta sitten ruvettiin tekemään karaokea Power Karaoke-merkillä, ja mä irtaannuin 92 tästä levyyhtiöstä ja rupesin tekemään tätä pelkkää karaoke-tuotantoa härmäläisille, että saadaan ihmiset laulamaan. Kuinka paljon on karaoke-tuotteita tullut markkinoille Power Karaoken kautta? Vähän 2 000 biisiä, että levyjä on sitten ripoteltu ammattipuolelle yli 30 ja kotipuolelle samoisen verran. Nyt näin niin kuin karaoke-tuottajan näkökulmasta, niin mitkä on ne kriteerit siihen, että joku tietty kappale päätyy karaokeen? No suosio sille biisille, että ihmiset alkaa sitä pyytämään ja itsellä tietysti tuottajana pitää olla näkemys siihen, että mikä voisi olla hyvä kappale, mitä ihmiset tykkää laulaa ja totta kai toiveita tulee ja sen perusteella aina reagoidaan. Onko tämä tuomarointi sulle jotenkin tuttua puuhaa? No kyllä se on tässä vuosien varrella niin kuin siunaantunut hommaksi, että jopa joskus meinasin verottajalle ilmoittaa, että vaihdetaanko verokorttia ammattiksi karaoke-tuomari, mutta jäi tekemättä. Niin, itse asiassa Rukan karaoke-festivaali taitaa olla yksi tapahtuma, jota olet itse ollut myöskin vetämässä, eikö näin? Joo, alusta asti tehty Rukalla sitä. Että taitaa olla nyt 14 vuosi menossa tänä vuonna, että homma jatkuu. Plus sitten ensimmäisessä maailmanmestaruuskaraokessakin olen ollut järjestelemässä sitä ensimmäistä, kehittelemässä sen. Onko jotain karaoke-saralla, mitä et ole tehnyt? Laulanut. Mitä, eikö karaoke olekaan sellainen ammatti, missä vaan päivät pitkät lauleskellaan? No ei, kyllä se on aika puurtamista oikeasti. Että se on työtä kumminkin siinä, missä moni muukin homma. Että kyllä se on henkisesti raskasta, kun sä oot kuitenkin vastuussa siitä tekemisestä itsellesi ja työntekijöille plus sit muusikoille sun muille. Että kyllä siinä on aika iso revohka kuitenkin sit, kun joku levy tehdään, niin siinä on yllättävän paljon porukkaa. Karaoke on aika suosittua Suomen maassa. Mikä on oma arviosi siitä, kuinka monta suomalaista harrastaa karaokea? Jaa, sitä on monasti mietitty, että onneksi tarpeeksi moni. Että siitä on saanut omankin elontansa ja todella hieno harrastus, hienoa toimintaa. Että aluksi se oli ammattipuolta, eli vaan ravintoloissa laulettiin, mutta nykyään se on myös kotona tehtävissä täysin. Karaoke Suomen mestaruuskilpailut on taas herätetty henkiin, niin mikä on oma historiasi tämän kilpailun osalta? No, sitähän on tehty jo siis tosi monta vuotta, siis 10 vuosia jo mennään. Eli itse hommasin SM-oikeudet, taisi olla 2000-luvun puolivälissä. Ja niitä on säännöllisen epäsäännöllisesti harrastettu sitten näitä kisoja. Nyt onneksi ollaan saatu organisaatio siihen malliin KSF:n kanssa, että nyt se on todella hyvällä tasolla. Että tästä on erittäin hyvä jatkaa ja nyt tätä tehdään täysillä ja komeasti. Miten itse näet, onko karaoke kokenut tässä vuosien varrella jonkinnäköisiä ylä- ja alamäkiä? No kyllä, siis 90-luvun alussa silloin lamavuosina niin se teki pienen nytkähdyksen. Lähinnä isot ravintolat, hotellit hylkäs sen ja se siirtyi tuonne pubipuolelle ja sieltä alkoi uusi nousu. Ja seuraava piikki oli 2004, taisin tehdä ensimmäiset kotikaraoke-levyt DVD-muotoon, niin siitä alkoi taas semmoinen uusi piikki. Ja ei tämä enää meistä lähde, kyllä tämä on juurtunut tänne härmään. Et voin kertoa semmoisen hauskan tarinan karaoke-illasta, kun vetelin itse yökerhossa karaokeen, niin yksi papparainen tuli siihen ja sanoi, että tämä on hänen juttu. Tämä on niin kova juttu. Mä sanoin, että on kiva, että oot päässyt laulamaan. Juu, ennen hän meni kapakkaan ja otti vähän olutta. Sitten hän humaltui, hän rupesi laulamaan pöydässä, hänet heitettiin pihalle.
Nyt hänet vedetään sisään, tuppa tänne laulaa. Karaoke muuttaa todellakin ihmiselämiä. Kyllä, se oli niin kuin konkreettinen esimerkki, että miten kaveri tykkäsi, että tää on hänen juttunsa. Nyt hän saa laulaa ihan vapaasti, kukaan ei heitä häntä pellolla. Go go karaoke. Hei Markku Hintsanen, erittäin paljon kiitoksia tästä haastattelutuokiosta. Terveisiäkin kotiin. Nimenomaan.